Olen viihtynyt CG:llä pitkään. Sillä aina on löytynyt uusia mielenkiintoisia rooleja ja toimialoja, joihin perehtyä. Tällä hetkellä työskentelen ratkaisuarkkitehtina finanssitoimialalla. Datan avulla kehitämme yhdessä asiakkaan kanssa uusia toimintatapoja ja paljastamme esimerkiksi väärinkäytöksiä. Minulle on tärkeää, että saan kehittää uusia ratkaisuja ja perehtyä eri teknologioihin. Olen myös syventänyt osaamistani tekemällä väitöskirjan Big Datasta työn ohessa. Työn ja opiskelun yhdistäminen sujuu joustavasti. Asiakastyössä pääsee toimimaan monipuolisissa ja vaativissa projekteissa, eikä näissä hommissa pääse tylsistymään. Hyvä niin, koska olen luonteeltani aikamoinen propelipää ja nautin ongelmien ratkaisemisesta.